Tammela. 600 vuotta vuonna 2023 täyttävä verevä pitäjä. Kymmenien järvien ja 2 kansallispuiston koti. Maiseman läpi luikertelee Hämeen härkätie. Hämeen härkätie on yhdistänyt Turun ja Hämeenlinnan metsien kautta ja järvet kiertäen. Sitä pitkin on kulkenut tavaraa ja tietoa, ihmisiä ja kulttuuria. Tammelassa asuu vieläkin vallan mainiota väkeä. Siellä he tekevät yhteistyötä ja saavat aikaan kaikenlaisia hämmästyttäviä asioita. Vuodesta 1970 lähtien ovat vuodesta toiseen rakentaneet mahtavan hakkapelitä-tapahtuman, järjestäneet hiihtämistä Kuutamolla, kirppiskierroksia, järviä on hoidettu yhteistyössä, härkätien perinteiset loppiaistulet palavat juhlavina myös Tammelassa. Ja kesäteatteriesityksiäkin on vähän joka niemessä ja notkossa. Yhteisöllisyys on paikallisen kulttuurin ominaisuus. Kurkistetaanpa lähemmin erääseen yhteisöön. Merja Isotalo on vuodesta 2004 lähtien napannut historian juoksusta 1000 vuotta tunnettuja ja tuntemattomia tapahtumia ja kirjaillut ne esityksiksi 3 kylän yhteiseen jatkokertomukseen. Katsotaanpa tavallisten ihmisten elämää läpi historian juoksun niiden kautta. Ensimmäisessä kuvaelmassa eletään vuotta 987 jälkeen Kristuksen. Siellä aivan ei ollut sadekausi vuonna 987. Merja Isotalo lausui Härkätien teatterin maailman ensi-illan alkavaksi paljain jaloin vesilammikossa. Vettä satoi kaatamalla koko päivän, eikä äänentoisto pelastanut repliikkejä nauhalle, pikemminkin päinvastoin. Ajalle tyypillistä ruokaa tarjottiin näytöksen väliajalla ja lastuille annosteltu rosvopaisti valui taivaalta satanutta vettä varpaille. Onneksi aina ei satanut. Tässä Härkätien teatterin ensimmäisessä tarinassa himoitaan Sabinan rahaa ja Ulpertin miekkaa, joiden olemassaolon historia todistaa. Tarinassa Ulpertin miekka oli Joutsi Miekanpojan suvun ylpeys. Eräs viikinki otetaan kiinni miekan ryöstöstä, mutta pian selviää, että syyllinen onkin eräs kauppias, Sven Birkalainen. Hänet viedään portaan käräjille tuomittavaksi. Tarinalle saadaan onnellinen loppu, kun viikinki rakastuu paikalliseen tyttöön ja jää Hämeeseen. Katala Birkalainen saa ansaitsemansa kohtalon. Tässä on Laineen Eija. Ilman häntä ei tulisi mistään mitään, ainakaan letkulla. Merja Isotalon kanssa perustivat koko Härkätien teatterinkin silloin vuonna 2004. Tonni, kesä sitä taas ollaan 2 tottuuden. Käräjille mentiin kylänraitti näyttämään. Sen mä vaan sanon, että kyllä tuomittava on. Ja tarkkaan tutki. Ai, tuolla toi tuomari tulee. Mun täytyy puhua sille siitä uskotun miehen paikasta. Se kuuluu mulle. Minä sanon ja erityisesti painotan, että naista emme uskotuksi mieheksi ota. Ei niin ole ennenkään tehty. Mikä sen kieltää? Jos sen kieltää joku laki, vai ukko, vai joku muu jumala. Ja jos ei ole ennen tehty, niin kyllä nyt tehdään. Sinä olet niin jääräpäinen kuin hämäläinen härkä. Päivää. Seuraavana vuonna pääsyliput myydäänkin Metsäteatterissa. Tässä niitä myy Matti Klasi, joka esiintyi muun muassa Huovina näyttämöllä. Matti oli kaikessa mukana ja jakoi paikallishistorian tuntemustaan anteliaasti. Kiitos. Metsäteatteri sijaitsi pellon reunassa, Patamontien varressa, jonne autojen hurina ei kuulunut. Ystävälliset maanomistajat Ulla ja Antero Sireen antoivat maansa teatterin käyttöön. Vuonna 1237 elettiin jo Suomessakin keskiaikaa. Maamme oli osa Ruotsia ja katolinen kirkko toi kristinuskoa maahamme. Suomessa uskottiin edelleen metsän henkiin ja voimiin, jotka vaikuttivat sadon onnistumiseen, sairauksiin ja luonnonvoimilta suojautumiseen. Suomalaisten maailmassa oli kaikenlaisia haltioita ihmisten elontaipaleen ja omaisuuden turvana.
Karhu oli metsän kuningas, johon suhtauduttiin kunnioittavasti. Tässä tarinassa matkalaiset tulevat härkätielle idästä, peräti kaukaa Novgorodista. Mahtava kauppias Mikael Jaroslavin poika sekä ruhtinatar Konstantia seurueineen järkyttävät kylien rauhaa omine tarpeineen ja uskomuksineen. Myös paavin legaatti löytää tiensä härkätien kyliin ja käännyttää kansaa paavin alaisuuteen. Siinä mulla oppi, poika, kun ei mattoakaan tiedä. Se on semmoinen kankaanpala. Lattitan lattialle ja päällä kävellään. Hei järje hiveltä käy mokomassa touhussa. Tämä nainen tässä on Sirpa Rauhala. Monessa mukana hänkin. Ajanmukaisten ruokien ja niiden kokkaajien järjestäjänä ja näyttelijänä mukana monena vuonna. Portaassa näyteltiin luvan kanssa Puran velimatin rinteisellä niityllä. Siihen rinteeseen tulikin helposti vauhdikkaita kohtauksia maaperän muotojen ansiosta. Joskus vahingossa, joskus tahallaan, mutta aina täysillä heittäytyen. Torollakin saatiin todistaa, miten maailma makasi 1200-luvulla. Tässä ollaan vielä riihellä. Myöhemmin Birgitta ja Heikki Sohkanen päästivät esitykset Keskipompun upeaan pihapiiriin. Vaan tunnelmaa oli täälläkin. Kuunnellaan, miten ennen uskottiin. Hei, on mesikämmenen päivä. Mesikämmenen, mesikuninkaat. On Otson päivä, mesikämmenen päivä ja nyt ei ole mitään töitäkään tehdä, edes heinätöitä. Siitä mesikäinen vasta hermostuu. Ehkä meillä pitäisi olla vieläkin kalenteri, jossa olisi heinämadon tappajaiset ja mesikämmenen päivä merkittyinä. Ota nyt vielä Maria rauhallisesti. Kuka hullu sieltä on oikein tulossa? Kristuksen veljet, jos ei saada tulla sanasta. Paikoitellen uusien uskontojen edessä taivuttiinkin. Taipui, ken taipui. Et Spiritus Sancti. Amen. Tästä välähdä. Älä iske, taivahan tuli. Älä suuresti pamahda. Tokersi, läversi, kenon rukehes. Pyhä ilse tai rukehes. Lindine, lindine, tule meidän no rukehesi. Ei se kyllä helposti käynyt. Meni 200 vuotta ennen kuin tämä viimeisin uskonvillitys, luterilaisuus, karisti katolisen uskonnon suomalaisista. Tai pitäisi varmaan sanoa kasteli. Minä vastasin, niin mikä oliko nimi? Cecilia ihan lempi. Liian pakanallinen. Minä vastasin Saaraksi. Amen. Aamen. Seuraava. Minä voin kyllä jatkaa tästä. Seuraava. Jo oli aikakin. Nimi. Remetti Kaukomieli. Et kyllä ole kauaa. Veljet, auttakaa vähän. In nomini Patri, et Filii, et Spiritus Sanctus. Minä kastan sinut Pietariksi. Ammeta mikä Pietari on! No nyt olet. Aamen. Seuraava. Leppoisa tunnelma jatkui väliajalla. Tarinassa eletään vuotta 1438. Euroopassa oli edellisellä vuosisadalla puhjennut ensimmäinen ruttoepidemia. Suomen Turku sai rutosta osansa kauppalaivojen tuomana. Turkulaiset pakenivat ruttoa, jopa niin, että pahimpana aikana kadut olivat miltei tyhjiä. Varmaankin Tammela sai myös osansa uusista asukkaista. Suomen ensimmäinen tunnettu kansannousu, talonpoikaiskapina, johtui Ruotsin kruunun tiukoista vaatimuksista talonpoikia kohtaan. Kapina alkoi Varsinais-Suomesta ja sen laineet löivät myös Hämeeseen asti. Meidän sijassanne mä kyllä pitäisin silmällä sitä voltia, ettei vaan olisi ylimääräisellä velonkarkkomatkalla taas. Jaa, rauhoitut taas nyt vähän. Sieltä on Voltion tulossa ja te kinastelette täällä
Täällä veroista on se sen verran iso herra, että pistää teidät järjestykseen. Jollei muuten niin kutsuu huovit paikalle. Ei ne huovikkaan aina voita. Ei pärjänneet tuolla Ylä-Saksalan puolellakaan, kun pantiin kovaa vastaan. No niin joo, rauhoituttaa syy ja otetaan juhlan kunniaksi vähän sahtia. Haippas se Luukas vieraallekin. Onpa kuuma. Tekisi mieli uimaan ennen kuin Jaakko heittää kylmän kiven veteen. Ei kiviä saa heitellä, äiti sanoi. Kuka se Jaakko on? Jaakko on Pyhä Jaakoppi, opetuslapsi. Mitä vasta se heittelee niitä kiviä? Siksi kun pyhinvaltiot heittää kotoansa tuoman kiven pois, kun pääsevät perille Jaakopin haudalle. Missä se on? En minä tiedä, mutta mennään kysymään. Jaakopin hauda. Ai minkä Jaakopi? No se, joka heittelee niitä kiviä. Jaa, sen Pyhän Jaakobin vai? Joo, kaukana on kuule kauempana kuin Turku. Kaukana on juu. Siellä jossain kompostissa se on. Mutta isä Laurentius tietää tarkemmin, menkää kysymään siltä. Linnanvouti Bengt Lydekesson vangitsee kapinaan yllyttäjän. Kukas hiippari hän on? No vastaa. Mä Mikkä. Kuuseppä vaan. Nimi? Niilo. Kotoisin mistä? Alikosta. Ai. No, missä sinun työkalusi ovat? No jäi tonne mettään, kun otettiin kiinni sieltä. Mitäs asiaa sinulla siellä metsässä oikein oli? Kuhan pahkoja etsiskeli. Vaikka pahkoja. Oliko siellä muitakin niitä pahkanetsijöitä? No ei ollut! Ei ollut. No, Mikko ja Pekko, viedään pois. Minä kuulustelen heti lisää. Kyllä, Ravouti. Tällä porukalla käytiin oikein Hämeenlinnassa. Yhdessä hämeenlinnalaisten ja renkolaisten kanssa esitettiin Hämeenlinnan keskiaikamarkkinoilla melkomoinenkin spektaakkeli. Historialle uskollisesti tietenkin. Näyttelijöitä oli peräti 63. Kiimon! Pidä nuo orjukset aloillaan! Kyllä, kunnioitettu rouva Katariina. Bengt Lydekesson tuo Tammelasta napatut talonpojat Hämeenlinnaan tuomittaviksi. Vahtimisesta huolimatta vangit onnistuvat karkaamaan. Voi luottaa täysin. Ja täälläkin vangitkin karkailevat. Mutta mei, anteeksi nyt vain. Eivätkö te ole tämän kerran omat? Tavallinen kansakin pääsee nauttimaan markkinoista, tyytyväisenä vankien onnistuneesta karkaamisesta. Vuonna 2007 kuvaamaan saatiin filmi Nova, dramaturgi Pirjo Hokkanen ja kuvaaja Reijo Meronen. Ammattilaisten kädenjälki näkyy. Elettiin vuotta 1544 ja seurattiin Mikael Agricolan ja hänen oppipoikansa matkaa Pernajasta Hämeenlinnan kautta kohti Turkua. Siis kun kuningas vei isältäkin jo sen toisen prebendatilan. Niin, tulot prebendosta ovat kovasti vähentyneet, eikä uusia nimityksiäkään tule. Ei minullekaan sitä kirkkoherran virkaa. No ei tule, ei. Tarkoitan vielä. Minä hoidan nyt tätä Tanunkin virkaa ja Turun koulua toistaiseksi. Kovasti ajat muuttuivat siinä aikana, kun minä olin Saksanmaalla sen 5 vuotta.
Papit saavat luvan mennä naimisiin. Olaus Petrin omakielinen jumalanpalvelus määrättiin ohjeeksi. Kirkkolaulun sijaan määrättiin virreveisu, eikä yksityisiä messujakaan saa enää pitää. Ei noita muutoksia kansa ymmärrä. Vielä ainakaan. Sen vuoksi me olemmekin täällä. Näytäpä taas niitä minun aarteitani. Lukemaan oppimisen halu sai jotkut tekemään kaikenlaista, vaikka useimpien mielestä mokoma taito olisi täysin turha. Myös piispa Martinus Kytte matkaa Härkätietä ja pitää suomenkielisen messun. Että oikean uskon meihin istuttais ja evankeliumin aurinko maillen valkistais. Sen päälle, että me totisen uskon, oikean ymmärryksen ja kunnian Isän iankaikkisen viisauden tuntemisen kautta tulisimme oikeaksi kristityksi. Ja alati iankaikkiseta iankaikkiseta. Suoraan aikoinamme ei kukaan toinen turvata. Voi rauha maailmaa. Huomasitte varmaan, miten hienoja pukuja kaikilla on. Tämä taitava nainen tässä, Margit Ranttila, on tehnyt niitä Torron jokaiseen näytökseen. Ja väliajalla syötiin ja juteltiin mukavia. Mä voin kantaa. Olkaa hyvä. Lukutaitoa alettiin istuttaa kinkereillä. Maa taisi kyllä olla kovaa. Mitäs me nyt tehdään? Kirkkoherrahan tietää, mitenkä se on kristinopin ja lukemisen laita täällä Torron kylässä. Kyllä minä tiedän. Te oppimattomat torrolaiset. Olenhan minä teille yrittänyt sanoa ja saarnata, että lukemaan tulee teidän oppiman. Mutta eikö se riitä, kun kirkkoherra osaa? Ainahan hän on meille sanaa selittänyt ja ihan tällä meidän omalla kielellä saarnannut. Suuri Saksanmaan reformaattori Luther sanoi, että jokaisen on omana persoonanaan sanaan tutustuttava. No, ei täällä Hämeen perukoilla sellaisista asioista ole kuultu, eikä niistä mitään ymmärretä. Juuri minä sanoin. Ja tohtori Luther on... Tarkoitukseni ei ollut häntä ja hänen seuruettaan koventaa. Seuraavan kesän esityksessä ollaan vuodessa 1642 ja Torron kylänraitin puihin on ilmestynyt tiedotuksia. Kuninkaamme Kustaa II Adolf kaipaa miehiä 30-vuotiseen uskonsotaansa Eurooppaan. Kuulkaamme siis. Kuulkaa tätä kuninkaallista käskykirjettä. Täten tehköön tiettäväksi, että Pyhän Kolminaisuuden päivän jälkeisenä toisena sunnuntaina pyydetään kaikkia tilanisäntiä ja muita itsellisiä saapumaan Torron Pompun pihamaalle kuulemaan kuninkaallista käskyä. Tämähän on tiedetty. Olen se itse säännöllistä seurakunnan lukenut, niin kuin tapana on. Tietenkin, jos sallitte niin jatkan. Hän on hyvä. Ja mitkäs markkinat täällä on minun kievarini pihalla ja minun tietämättäni. Anteeksi, en huomannut, herra Mikael ja nimismies. Alas sieltä minun palliutani. Minä olen täällä kuninkaan asialla. Ahrakkohan olla. Kyllä hän on kuninkaan asialla ja värvärinä liikkeellä, että antaa nyt vaan tulla se käskykirja. Me, Kristiina, Jumalan armosta, Ruotsin, Göttien ja Vendien kuningatar ja perintöruhtinatar, Suomen suurruhtinatar, Eestin ja Karelen herttuatar ja Ingermanlandin neiti, teemme tiettäväksi, että näinä vaikeina aikoina kaivataan rohkeutta ja uljuutta kruunun ja isänmaan suojelukseksi ja oikean uskon puolustamiseksi. Olkoon teidän uljautenne valona näinä... Mitähän tämä Inkerinmaan neiti nyt oikein tarkoittaa tämmöisellä kirjeellä? Onko siinä vielä jotakin... Vaikka sotaan lähtö ei ollut mieluinen tehtävä, se tarjosi myös rikastumisen mahdollisuuden. Kuningas saattoi palkita sotilaitaan, ja lisäksi sotaretkeltä saattoi jäädä käsiin käyttökelpoista ja arvokasta tavaraa kotiin tuotavaksi, jos siis onnistui jäämään henkiin. Tämä on käskykirje eikä mikään anelu. Minä otan ilmoittautumiset vastaan tässä samassa paikassa 4 tiiman kuluttua. 2 miestä ja 2 hevosta lähtee tästä kylästä. Ja enemmänkin, jos vapaaehtoisia löytyy. Mutta nyt minä kaipaan hieman ruokaa ja lepoa. Kievari isäntä, mennään.
Siinä on Seppo Hakala, yksi Torron tukipilareista. Mies monien videoiden takana. Kyllä kiinni. No, voisinhan minä muutama näyrin luvatakin. Silmät auki sitten vaan, kaikki. Mutta on sulla komia hevonen. Jaa, no eihän tämä minun ole. Isännän on. Tammelassa myös hevoset osaavat näytellä. Siinä Vekkilän tilan ihana Issu. Rauha hänen jalolle sielulleen. Jälkeen yhdelle hevoselle syötävä. Mä tulen näyttää. Sotimaan lähdettiin joskus ihan omista syistä. Toisinaan väkisin. No niin, veli, kyllä kaikki järjestyy. Ei mulla velje oo. Yksi sisko vaan. Ja tässähän on sinun ainokainen sisarsi. Helena! Ja pidäkin suusi kiinni, vaikka tilanne olisi mikä. Tai sinä lähdet humalaisen talon ratsumieheksi. No en minä. Kyllä sinä tiedät, että ei minusta ole. Mutta minusta on. Ja senkin me tiedämme. Ja minä haluan pois näistä piian hommista ja nähdä muutkin kuin tämä portaanpitäjää ja kerran sieltä Turun markkinoita ja kerran syksyllä Hämeenlinnan kaupunkia. Hieno katsomo koottiin talkoilla vuorotellen Torrolle ja Letkulle. Portaassa oli luonnon muovaama katsomo. Jyrkkään rinteeseen tarvittiin vain istuinalunen. Tämä hieno herra tässä on Asko Koivu ja piikana hyörii Tuula Kauppi. Ilman heitä oltaisiin oltu ilman rekvisiittaa ja väliaikatarjoiluja. Kyllä rahvaskin oppii, jos sitä opettaa, ja sen pitää oppia. Niin kuin arvostettu oppi-isämme Mikael Agrikola sanoi, omalla työllänsä on jokaisen kunnioituksensa ansaittavan. Oikea oppia pitää saarnoissa saarnattamaan ja kansan sitä omalla kielellänsä kuuleman. Mutta ottaisitteko vielä siivun sikaa? Kiitos, mielelläni. Anna-Reetta. Anna-Reetta, juota vaan nyt. Hei, tämähän on tyhjä. Hae lähteeltä. Kai se on puhdasta. Eihän se sotiminen mitään herkkua ollut. Tahtoo lähettää minut Saksanmaalle oikein valtakunnan puolesta sotimaan. No, miksi et lähtisi? Eikös siitä tuu kultaa ja kunnia ihan koppakaupalla? Minä olin siellä jo. Multaa ja konnia sieltä tulee. Multaa suu täytyy kun kuoppaan panna ja siitä jos selviää, niin roistoksilla oppii kunniallinenkin mies. Sinäkö söit kappalaisen eväät? Onneksi vain tarinaa tällä kertaa. Tietoa. It's sweet. Ota sitä. Joo, eli mustaherukka sima oli tämä. Mustaherukka. Parempaa se on melkein kuin markkinoilla. Ettei vaan olisi tehty Heikkilän maltaista, kun niin hyvät maistuu. Kyllä se varmaan onkin. On samaa mieltä Heikkilä. Se on iso tila näistä. Mitään saa, jollei yritä. Näinhän se on. Emäntä on ihan oikeassa. Vuonna 1789 Ranskassa oli vallankumous ja valistuksen aatteesta innostunut kuningas Kustaa III oli Ruotsi-Suomen itsevaltias. Vai niin? No, millaistahan se on sitten se mamsellin elämä? Niillä on hienot tsekkivaatteet arkenakin, eikä kukaan moiti, vaikka pitsiä olisi kuinka paljon. Sitten ne pistivät hienot perukit, punaishuulensa, pistivät puuteria ja ruusunetta niin, että eivät haise. Ruokaa niille tarjoillaan ja ne syövät posliinilautasilta, eivätkä tinalautasilta niin kuin me, mutta rahvalpa onkin vain puulautaset. Sitten he tanssivat valssia ja menuettia ja poloneesia, juovat viiniä ja sitten miehet vain kumartelee, suutelee kädelle. Äiti muori. Au! Mitä on tapahtunut? Astuin naulaan! Naulaan? Ai. Herranen aika. Se on heti puhdistettava. Minä voin auttaa. Hirveä. Auttaa? Taikomalla vai loitsimalla? En. Lääkeyrteillä. Eeva, tules tänne, sinulle on töitä. Mitäs hän semmoisesta? Töitä.
Voi voi. Kumpa ajalta? Mutta mitenkäs minun kenkäni? Hyvänen aika. Minun hieno kenkäni. Miten siinä mahto käydä? Voi voi. Rouvan jalka hiljaa tovi, eikä huutais oikein kovin. No voi voi. Hei, mitä sä siihen nyt laittaa? 4 ryövärin tikkata. No nyt täytyy ottaa Että mitä? varovasti. Mitä siinä oikein on? Ei kuulosta ollenkaan hyvältä. Hän lukee tuosta. Mikä tämä on? Kenkäni. Hyvänen aika. Ei, mutta hänellä on Gananderin maanmiehen huone- ja kotiapoteekki. Mistä hän tämän on saanut? Gananderilta itseltään kiitokseksi, kun kerroin mikä yrtti auttaa mihinkin vaivaan. Että onhan ollut oikein neuvomassa. On. Ja kenkä. Vielä vähän elämänöljyä. Tässä tarinassa härkätietä pitkin tulee luonnonhistorian professori Carl Niklas Helleniuksen seurue. He ovat matkalla maaherran juhliin Hämeenlinnaan ja päättävät tulla Torron kylään nauttimaan maaseudusta ja mahdollisesta kahvista. Ennen kaikkea se on terveellistä niin ruumiille kuin sielullekin. Aivan niin, veli Karl. Sinä luonnonhistorian professorina nautit tästä aivan erityisesti, arvaan minä. Vuosisadan alussa ilmaantui kahvi Turun porvarien varustamien kauppalaivojen mukana. Vuosien 1756 ja 1792 välisenä aikana Ruotsi-Suomessa säädettiin kahvinjuonnin kieltäviä lakeja. Lait eivät suinkaan estäneet himoitsemasta tuota ihanaa juomaa. Esitämme teille nyt kuuluisan itävaltalaisen säveltäjän kuuluisan oopperan Così fan tutte, eli niin hän kaikki naiset tekevät. Minä olen lääninlasaretin lääninlääkäri Johan Gabriel Bergman. Avioliitolta säästynyt ja naisilta suojaan jäänyt. Kiitos olkoon Herran. Minä olen onnellinen mies, professori ja lääkäri Josef Gustavi Pipping. Minä olen onnellinen mies. Minulla on kaunis ja suloinen vaimo Maria. Oi Joosef, kuinka minä sinua lemminkään. Missä on minun sulhaseni, minun rakastettuni, minun onneni, minun Karlini? Voi joko minua kaipasit, joko ikävöit minun kukkakimppuni, minun kaunein ruusunnuppuni, minun Annani. Minua, luonnonhistorian professoria, kukkasten tuntijaa, Carl Niklas Helleniusta. Teatteri on vanha laji. Pahennuksen herättäminen on ollut tarpeellista ennenkin. Sinun yrttitarhasi. Kuinka onnelliset olemmekaan, purjehtimassa kohti kauneinta satamaa. Niin anteeksi, oliko teille myös sitä kahvia? Nyt kun Kustaa kuningas suuressa viisaudessaan lopetti sen kahvinjuontikiellon. Kyllä, meiltä nyt löytyy kahvia. Kävin oikein itse Turusta hakemassa vähän isomman eränpapuja, mutta kyllä se maksoikin. Ja vielä verot päälle. Anna ja Eeva, kahvia kaikille. Kahvia kaikille! Vuonna 1847 Suomi oli muuttunut Venäjän suurruhtinaskunnaksi Napoleonin sotien melskeissä. Näytelmässä ruotsalainen patruuna Axel Wilhelm Varén vierailee Härkätiellä. Hänhän oli Forssan tehtaiden perustaja. Kehräämö oli valmistumassa juuri tuohon aikaan. Tammelan sivukylä Forssa nousi kukoistukseensa juuri hänen luomansa tehdasyhteisön ansiosta. Ehdottomasti haluan tarjota teille Nikulan talon 2 parasta vieraskamaria käyttöönne. Nikulan talolle olisi suuri kunnia saada molemmat korkeasti arvostetut tehtailijat vieraakseen. Meillä kyllä on varattu yösiä jo Pompun talossa. Voi kyllä teidän välttämättä on tultava Nikulan talo. Meillä on aivan uudet huoneet ja vallan komeasti tapiseeratut vieraskamarit. Olisihan se mukava. Aina, pikkuinenkin pirkut. Mitenkäs minun pikkuiseni? No, tämä pätkä taitaa olla harjoituksista.
Farkut eivät olleet kovin suurta huutoa vielä 1800-luvun puolivälin Hämeessä. Vasta vuosisadan lopussa niitä ryhdyttiin tuottamaankin teollisesti. Ei kyllä Hämeessä, vaan Amerikassa. Meillä tehtiin muita kankaita, kun kerran Vahreeni meidät siihen opetti. Sillä tavalla ikään kuin turvallinen perhe. Sitäkin, mutta voihan vaimoväki vaikka mennä fabrikkiin. Että oikein palkitaan siitä, kun on tehnyt työnsä hyvin. Sitten pääsee päiväkausiksi. Hevoskyyti. Kiitä onnees, ettei ollut härkätie. Ei kun härkäkyyti, vaikka härkätiellä ollaankin. Olis kestänyt vieläkin kauemmin. Onkos emäntä ihan itse laittanut nämä tarjottavat? On. Meitä on monta taidollista emäntää tässä kylässä. No niinkö? No entäs onko hänellä jotain oikein taidon näytettäkin? Se on semmonen torrolainen erikoisuus, semmonen tohvelitorttu. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Miten se valmistetaan? Voi, kun se on kato torrolainen torttu. Ei semmoista saa muille, se on torrolainen salaisuus. Resepti kulkee äidiltä tyttärelle. Kun tarinassa siirryttiin 1900-luvun puolelle, ohjaaja Tanja Thompson ryhtyi käsikirjoittajaksi Merja Isotalon kiireiden vuoksi. Torrolaiset innostuivat tekemään Turkka Malin näytelmiä ja letku jatkoi yksin Härkätien teatterina. Voi kai sanoa, että Härkätien teatteri sai poikasen, Torron teatterin. Torrolta on mainittava Lohermaan suku. 4 polvessa kaikki näyttämöllä, sananmukaisesti kohdusta hautaan. Vuosista 1920, 1967 ja 2014 tehtiin ajankuvaa metsänäyttämölle. Korpikuusen kyyneliä keiteltiin, Siperiasta palasi kansalaissodan melskeissä onneaan etsimään lähtenyt kylänmies, Ruotsista käytiin näyttämässä uutta autoa ja tehtiin humalaisia kuntaliitoksia. Vuonna 2015 hurautettiin mielikuvituksen puolelle tulevaisuuteen. Täytyy kyllä mainita, että silloin väliajalla tarjotut ruskeiksi marinoidut momofuku-kananmunat ja kimchi eivät saaneet suurta suosiota. Mutta hauskaa oli kyllä, kun niitä tehtiin letkun pirtillä. Vuonna 2016 kirjoittajaksi vaihtui taiteilija Maarit Murtomäki, ja hän innosti letkulaiset flirttaamaan ja höyläämään oikeasti eläneen paikallisen niin sanotun alakulttuuripersoonan Letkun Lillin kuvitellun tarinan tahtiin. Seuraavana vuonna jälleen Tanja Thompson laittoi näyttelijät elämään 1 tuvan elämää 100 vuotta tunnissa. Vielä ehdittiin tekemään 3 näytelmää ennen koronaa, joka keskeytti esitykset. –13. joulukuuta 2021 Letkun pirtti paloi maan tasalle. Siellä oli pidetty kerhoja, kursseja, myyjäisiä ja juhlia. Se oli myös kevättalvella aloitettujen näytelmäharjoitusten paikka. Talon mukana paloi muun muassa asiakirjoja, rekvisiittaa ja väliaikatarjoilussa käytetyt astiat. Pirtin menettäminen pisti mielet matalaksi ja seuraavina kesinä ei ollut voimia jatkaa. Merja Isotalon mielessä kytee silti edelleen Härkätien tarina. Näytelmät on kirjoitettu. Mä lupaan, että pullo aukeaa siinä vaiheessa, kun kaikki on vahvistanut osallistumisensa. Ketkä lähtee? Kiitoksia tälle upealle joukkueelle. Kyllä nämä on aina semmoisia sykähdyttäviä hetkiä, kun sitten monenlaisten kuvioiden kautta päädytään siihen, että saadaan se esitys valmiiksi. Täällä on yleisönkin joukossa eräitä, jotka tietävät, mitä tämä kaikki tarkoittaa. Ja kyllä se sillä lailla vaan on, että kyllä me tarvitaan se yleisö, joka sitten sytyttää sen lopullisesti. Joskus on ollut
ollut sellaista pientä kompurointia tuossa vielä viimeisissä harjoituksissa.